Mikon luokse mennään katsoa termi salonkihuonekalu, niin on mulle vähän, mä en osaa ihan äkkisiltään päätellä, mikä voisi olla salonkihuonekalu-nimikkeen alla. Että onko se, ilmeisesti puhe on tyylihuonekaluista, mutta onko kysymyksessä uusrokoko, Biedermeier? En tiedä. Katsotaan, ollaanko paikalla. Morris. Moi moi. Mikko. Jouko Rekola, terve. Käydään katsomaan. Tuu vaan sisään. Oho. Tämähän yllätti. Mä oon Mikko Hotti, 23 vuotta ja Kouvolassa mä oon toistaiseksi asunut koko ikäni. En tiedä missä asun tulevaisuudessa, mutta toistaiseksi on työtön kouvolalainen. Miehen on hurahtanut keräilemään 1800-luvun ranskalaisia huonekaluja. Ja niillä mä sisustan ja niitä keräilen. Se on sellainen monimuotoinen harrastus. Jonkun aikaa mulla meni, kun me tutkin erilaisia tyylejä ja kaikkea, mitä on olemassa. Ja minä päädyin sitten ranskalaiseen monestakin syystä. Esimerkiksi se, että ne on hyvin runsaasti koristeltu kullatulla pronssilla usein. Se niinku iskee mua. Alun perin mulla ei ollut mitään ideaa, mitä mä lähden tekemään. Että mulla oli ihan lastulevyhuonekalut jostain Ikeasta tai kierrätyskeskuksesta. Sitten mä halusin aina vähän parempaa, mä halusin tyylihuonekaluja. Sitten mä tajusin, että mä haluan jotain, millä on niinku keräilyarvoa ja sellaista vanhaa nostalgiaa. Sitten mä aloin kerää antiikkia ja sitten sekin vaihtui, että minkälaista antiikkia. Tässä on niinku kalusto pistetty uusiksi varmaan 5 kertaa, mutta nyt se on tää niinku ranskalainen se juttu. Tässä on, Mikko, sun kertoman mukaan sun uusi löytö. Jos mä voisin sanoa, niin sulla on aika hulppea TV-taso. Joo, kyllä on. Että tää on mun ehkä tällä hetkellä lemppariesine, mikä mulla on. Ja sä oot hankkinut tän? Ostin tätä Ranskasta, ranskalaisesta antiikkikaupasta. Ja tää on kans 1800-luvun tuotantoa. Tässä on kivikansi, punaista marmoria. Joo. Sopii aika hienosti. Joo, ja pidän just tästä, kun tässä on niin runsaat. Nämä pronssilyötteet. Joo. Se on se, mistä minä niinku tykkään näissä. Onko sulle tähän niinku tekijää tiedossa? Ei, mutta mä yritän itse tutkia sitä. Että sellainen kuin Henri Dasson, mä oon vähän epäillyt, että jos tää olisi häneltä. Mutta se on tietysti sellainen 1% epäily, että mä en halua lausua mitään. Eli sun pitää hakea vaan niinku tämmöistä referenssitietoa enemmän. Joo, ehdottomasti. Joo. Uskallanko mä kysyä, mitä sä oot maksanut tästä? 11 000. Se on pitkä penni. No joo, okay. Itseluottamusta sulta ainakin löytyy, että mä toivotan onnea tämän harrastuksen parissa ja tietysti myös rahaa, että sä voit hankkia näitä. Toi lasiveistos, mä ostin sen ihan puhtaasti vaan sen takia, koska se on aika harvinainen. Se on ensimmäinen 10, joka on tehty, signeerattu ja yksinkertaisesti, koska se on hieno. Mutta nyt mä en niinkään välitä siitä hienoudesta. Mä oon aika sellainen, mä yritän saada sellaista eheää kokonaisuutta mieluummin. Italialainen tämmönen kahden hain veistos. Aivan mieletön. 2 haita veistos, että ei tämä paikka kyllä, tämä säilytyspaikka jääkaapin ja keittiön kaapiston välissä, että sä oot ilmeisesti dumppaamassa sitä pikkuhiljaa, tätäkin. Joo, kyllä mä yritän myydä vaikka tosi nättihän toi on näyttävä, on ehkä vähän parempi sana. Mutta se on vähän kuitenkin, että toistaiseksi mulla ei ole mitään hyvää paikkaa sille ja mieluummin mä vaihtaisin tuo joku öljyvärimaalaukseen tai johonkin veistokseen. Tämähän on hirveän kookas ja painava. Joo. Että tämä on mun mielestä täällä niinku jo ihan jo melkein vitsi keittiön lattialla tällaista taideteosta pidetään, mutta sulla on ilmeisesti semmoinen omalaatuinen huumori, että olkoon tässä, jos se säilyy ehjänä ja osaat varoa. Joo, toi on ihan harkittu sitten tuossa jääkaapin vieressä, että siinä on tollainen mukava tila ja on se ihan hauska läppäsin. Ja siitä tulee sellainen mukava kylmä vaikutelma, tiedätkö, kun menee kokistottaa jääkaapista ja sitten siinä on noin kylmän näköinen veistos vieressä. Okei, tuolla on niinku
mua hämmästyttävä hintalappu tuolla jalassa. 35 000 euroa ja tekijä Zanetti sitten on myös mainittu siinä. Ja sä sanoit saaneesta 9 000. Joo. Onko sulla käynyt vaan hirveän hyvä tuuri vai onko se ollut myyntikikka, että 35 000 on hinta, osta nyt 9? Ei mulla mikään tuuri sinänsä ole käynyt. Että kyse on varmaan vaan luultavasti siitä, että se on italialaisessa galleriassa ollut 35 tonnia. Ja sitten kun sen myy toinen ja kolmas henkilö eteenpäin, niin se ei tietenkään maksa enää samaa vertaa, mitä se on silloin uutena Italian hyllyllä maksanut. Joo. 35 tonnia olisi ollut kyllä tästä kova hinta, mutta 9 ei kuulosta enää taas munkaan korvaan niin kuin mitenkään järjettömällä hinnalta, jos mä vertaan esimerkiksi suomalaiseen taidelasiin. Kyllä mä uskon, että sä saat tämän jälleen myytyä Suomessa, ei tämmöisiä ole tarjolla. Että se, joka tämmöisen haluaa, silloin kuitenkin joka tapauksessa lompakko kunnossa, niin en mä ihmettelisi, että tästä saisi yli 10 000. No, mun mielestä tässä parasta oli niin päästä juttelemaan tällaisen asioista tietävän herrasmiehen kanssa ja vähän niin kuin samanhenkisen ihmisen kanssa, että kun mä harvemmin pääsen juttelemaan kenenkään kanssa antiikista tai designista tai mistään tällaisesta muutenkaan. Mikko oli ikäisekseen hirveän itsevarma ja oli tutkinut ja aika ihmeellinen, että mä astun Kouvolassa yksiöön nuoren kaverin, 23-vuotiaan työttömän ihmisen kotiin ja mä oon aivan kuin mä olisin jossain palatsin aulassa. Mutta hauska yllätys, että tämä ala on ihmeellinen ja tässä on paljon ihmisiä, joista ei kukaan tiedä mitään, joilla on vaikka mitä ihmeellisyyksiä kotona jemmassa.